No niin. Justiinsa tulin tuota töistä kotiin. Vilkasin YouTubea, niin siinä se on. Kiitoksia. Nyt tulee tuota vähän niin kuin 3 tonnin spesiaali. Näin jo vähän valmiiksi viikolla sitä kuvailin tuossa. Kuvailin tuossa, kun siinä on tullut monessa videossa aikaisemmin niin kysely, että miten on tuota alalle tullut ja miten tänne Ruotsiin on tullut. Minä palaan laittamaan sen tuonne eetteriin. Kiitoksia. Ja arvonta huomenna, sitten perjantaina minä tein sitten arvontavideon. Niin. Katsotaan se voittaja. Elikkä tämä huppari, tämä värinen huppari tuommoisella painatuksella. Tai sitten missähän mulla on se harmaa huppari tuota ja tämmönen painatus. Jompikumpi huppari ja jompikumpi painatus saa ite valita ja minä ilmoitan siitä sitten voittajalle, kunhan on selvinnyt. Kiitoksia. No joo. Pikku tukihommi, tukihommi. Piti tulla ottamaan tätä tästä. Ottaa ihme taas. Onko tuo vähän niinku alijäähtynyttä vettä vai mitä tuo? Sateilu. Kujate on saatana. Siivossa tuo lasiiko se kuivat asfalttitie. Mennäänkö se kuivalla rätillä pyyhki? Mä oon vähän pakkasella pesuaineekas kun talo on vaan. Saavi ton pölyyn pois. Sitten siihen jääpi tommonen helvetin liitta, kun siinä on vähän suolla. En kyllä se vissiin puhistu. Katsotaan mä näkeekö siltä mitään. Oi. Mikin vastaanottimen kanssa on nyt jotta ongelma. Tämä oli erittäin monta tuntia mulla lattauksessa. Se ei näytä virtapalkkia ollenkaan. Onkohan tuosta mennyt? Että se ei ota virtaista vastaan ollenkaan. Tää ottaa vastaan, mutta se ei se säily. Pitääkö nuo lähettää tuota takaisin? No. Takaisin lähettää. Huolto. Annapa tuo. Okkelama nyt meni tuota. Perkele meni muuttamaan sille. Olisi pitänyt antaa olla tuo välyssä. Meni ihan päin perisettä, että tämä nyt 4 tonnia valehteli tämä vaaka eilen. Se tasan 4 tonnia. Tämä se on paljon tässä Tamtronissa tämä säätöhomma, että kun se kilo kilolta laskettu. Pitäisi olla semmonen, niin kuin oli siinä. No oliko se siinä Scalogin vaakassa justiinsa, niin jos piti monta tuhatta kiloa, se vähän aikaa, laskikohan se yhden 50 kiloa vai 100 kiloa, kun
per niin kuin kilo kilolta ja sitten se alkoi hyppäämään. Hyppäsikö se 100 kilon väliin, miten sen alkoi hyppi. No tällä on jumalaton homma perkele säätätty. Monta tuhatta kiloa. Tai en minäkään nyt tuota ihan iholle, mutta tuota pari tonnia kuitenkin lähemmäs. Pitää tästä ottaa vähän, siirtää vielä yhden kerran. Kun tässä oli niin saatana pystyseinä oli, niin se oli joutunut kaveri ottamaan vähän tuota. Tai jättänyt tänne, se sanoo, että jäi tämmönen laveri tähän. Siinä se huitelee aika lailla oikeassa lukemassa. Ei sillä ole kuin muutama millirako. Ei tallenneta tuota kuittia. Joo, tosiaan tuommoista jotta ihme siitintä sateelle henkilöaatossa lasiin. Tai se jäätyy, kun minä lähdin ajamaan kottoa. Tämä on tosiaan lupasi huomiselle. Ei se vissiin mitään älyttömiä lumimääriä tänne luvannut. Nää elettä laitan nyt tuonne. Samaa tuolla minun omassa instassa, niin laitan tuota minä, että se tuiskun tillaus alako, kun ne on nyt ihan asfaltin laittaa myöten, niin kukaan ne vallit pois. Että ne on niinku se ojalla ja aukas se, että vedet valluu pois. No niin, ihan se on tietenkin luppaa, sitä lumiin saittaa sitten. Ja kyllä Etelä-Suomeen ainakin Seiska-uutisia kuuntelin. Mitä kahtoon, niin eikä ne uhkaletu pariakymmentä senttiä. Mutta no, sehän on maaliskuu. Huhtikuussa se ihmetyttäisi enäämpi. Otetaanpa nuo tuolta, kun ne koko ajan häiristee tuossa. Oho. No nyt oli meillä sen sahalle tullut se testipaino tuonne, tai se tehtiin tuo idea. Itse se mun rakentaa yhden rakennusfirman jätkät, ne teki sen valovat betonista semmosen 530 kiloa sen betonipuntin. Sillä melkein jumpata tuolla sahalla. En minä tämän kuorman jälkeen vielä, mutta sitten minä tämän jälkeen otan isoja tukkia tuolta tämän sahan läheltä. No. Miten ne tuolle ristiin? Niin porkkana oli tuo puu, että no, hän kääntyi silloin ihmeellä.
tota vähän lyödä tuossa alle. Ei se paljon kummentunut, kun oli niin oksasia puita. Oksasia puita tuossa pinnalla, nimittäin muuta kuin kuoriutu kauhaa vasten vaan. Vieläkö pallaan sillä vihreä valoutta. Tää mä läkeen tilanteen DJ Aimikin tähän, niin ei tarvi tuota vastaanotinta erikseen. Paljon helpompi, kun se saa tuota suoraan sen mikin kytkätty kameraan. No miten ne kääntyy mun poikittain? Miten se on tuossa YouTubessa se kommentointihomma, kun en alkanut kyselemään, mutta tuota, kun Instagramiin tulee aina niitä kysymyksiä, kyllä ne kahtoo niitä videoita. Onko se sitten, että kun se on, ei ole sallittu lapsille ne videot, niin se on silloin se kommentointi käytössä, mutta pitää olla kirjautuneena vissi. Onko se sitten, se pitää olla niinkö tunnistautunut tili, että se on iät on oikein vissiin. Niitä jonkun verran tulee tuolla Instagramissa aina kysymyksiä ja kommentointeja noihin videoihin. Eli kun nää varmaan siitä asti, kun YouTube on ollut, niin on ollut itse kirjautuneena sisälle, niin. En muista, miten se silloin aikanaan oli. Ei niitä taida pystyä kommentoimaan. Näyttäkö ne kyselle, että miten minä oon alalle tullut. Ja no nyt on tietenkin niitä videoita on jo niin mahdoton. Ja. Videoita on sen verran paljon siellä ja kaikki ja kehtaa selata sinne alakupäähän, ja olen minä siellä niitä kertonut. Mun pitää laittaa tähän ihan melkein otsikoksi sitten, että miten on päätynyt alalle. Niin. Ja varsinkin tänne Ruotsiin, miten on eksynyt. Täytyy tuolta ottaa ylhäältä tuo varma. Sortuu vähän tuossa, minä tuolta otan kokkeen. Niin, siis minähän olin ennen armeijaa, silloin minä armeijan käynyt 99 kesällä menin. Aloitetaan siitä. Tai ainakin koulutukseltahan minä olen metsäkoneen kuljettaja ammatilta. Taivalkoskella kävin
metsäoppilaitoksen ja 3-vuotisen metsäkoneen kuljettajalinjan. Ja joo. Sieltähän minä sitten työharjoittelun kautta on tietenkin siirtynyt työelämään, mutta minähän vähän poikkeuksellisesti niin mettäkonekoulusta niin maanrakennuspuolelle. Maanrakennushommiin menin työharjoitteluun, kun se oli tutustun, kun meillä oli kahvila silloin Kuusamossa aikana 90-luvun puolessa väliin. Ja, niin se maanrakennusliikkeen johtaja niin kävi meillä kahvilla ja syömässä aina. Siltä sitten vaan sattuin kysymään, kun siinä oli viikonloput töissä sitten aina siinä huoltoasemalla ammattikoulun aikana. Ja tuli puheeksi sitten, että semmoista koulua käy. Ja no sitten työharjoittelu, että kun ei oikein työharjoittelupaikka, niin sitten ne tuu heille. Että kyllä heillä on homma. Minähän menin niin kuin jo. Minä olin jo mopo-ikään. Olisiko se ollut se... No joo, 16-vuotiaana taasin mennä. 16-vuotiaana taasin mennä tuota... Mikä täällä? Ei saatana, kun kettinkien varjotus. Eikö onko tuo? On se vissiin varjo. Oli vittu, minä säikä, että öljy vallut. Niin 16-vuotiaana tosiaan menin työharjoitteluun siihen maasiirtovirmaan ja... No minähän tein kaikkea semmoista hanttihommaa siinä hallilla. Öljyjä vaihettiin vehkeä, tai en hanttihommia ole, mutta öljyjä vaan itse teki kaikki huollot siinä. Niin... Huollot ja remontit, niin... Siinä oli niinku vähän avaimenkantajana ja sivusta seurasin. Sen semmoista hommaa ja... Ja sitten tuota... Kuinka tätä kestää alas? Tätä kestää kyllä laskea, mutta ei mene ohitusta. Vinoon nokasta. No mennään pyhästä pumppupäin. En tainnut sille kesälle vielä, silloin 16. Joo, en ollut vielä se kesä. En ollut siellä töissä muistaakseni. Se taisi olla, että minä olin kesäloman aikana niin siinä meidän kahvilassa töissä. Ja sitten seuraavan talven on koulussa ja kaikki työharjoittelut, mitä oli koulussa, niin kävi siinä samassa firmassa tekemässä. Seuraavana keväänä oli sitten kuukauden työharjoittelu. No en ollut vielä 17 täytetty. Ne Kuusamossa lentokenttää silloin jatkoivat. 5,5 metriä tekivät lisää kenttää, kun että pystyi isot koneet laskeutumaan sen kentälle. Niin sinne lentokenttähommalle meni sitten silloin huhtikuussa 90. Kuusko se on? Joo, 96 vuosi se oli. Menin tumperia ajamaan, kun sillä pystyi ajamaan. Tumperihan vaatii kuorma-autokortin, ne oli A25, eli kuorma-autokortillisia, niillä sai tieliikenteessä ajaa. Niillä ajoi sitten sen kuukauden, ja sitten se kävi sen kuukauden koulussa se toukokuun. Ja kesäkuun alusta menin sitten, tai heti kun koulut silloin loppu, niin menin siihen samaan firman töihin ja kesäajon tumperia Kuusamon lentokentälle. Ja kaivin konneita, pyöräkonneella lastasin Soramontulla, siihen aikaan oli tielaitos vielä. Alkoi kaikki siihen Kajaanin tie ja Oulun tien risteykseen ympyrää tehtiin siihen, niin eikö se oli sitten jälemmisen, mutta kuitenkin silloin koulun aikana sitten meni sen kesän jälkeen, niin 17 kesäisenä meni silloin syksyllä taas kouluun. Kaikki työharjoittelut kävin, yhden työharjoittelun kävin naapuriukolla ajamassa mettäkonetta, niin olikin.
olisiko se ollut 2-3 viikkoa. Mutta sitten keväällä taas, niin tuu ajamaan, että se jatkuu se lentokenttähomma, niin tuu ajamaan. Ja, no aion ne keväällä, seuraavana keväänä sitten taas tumpperia sillä kentällä ja ihan palakallisena ajoin silloin. Ja sitten minä saan ajokortin, niin sittenhän minä aloin ajamaan kippiautoa ja aamuyöllähän kesti siirtää lavetilla kaivinkoneen tai kun sai C-kortin, niin ja tuli niitä siirrettyä, ei vaikka ollut korttiakaan silloin, kun minä muistan autokouluun meni, niin se autokoulun opettaja sanoi, kun hyppäsi FL7 ratti, että Kyllä hän tiedät, miten tämä Volvo liikkuu, että se on tullut niin monta kertaa lavetilla vastaan häntä tuolla. Meidän vähän niin kuin perhe tuttu se autokouluomistaja. Minä, että jaa niin, jos että joo, on hän nähnyt. Ei pitäisi olla ongelma tämä kuorma-autolla ajaminen. Ja vittu jäi se kyllä melko pystyy saa. Totta se saatana tuo kärry pitää sen verran paikalla. Paninkat minä kyllä hiekkaas. Kuorma-autokortti ajaa ja vittu se meni mahoton ohi. No sen kesän ajaa sitten. Tein niitä samoja hommia. Sittenhän se on vielä. Niin no sittenhän minä kun ajokortin kävin seuraavan talven kävin vielä koulussa. Silloin oli kans paljon työharjoittelijoita. Nää kävin työharjoittelut siellä. Ja. Sitten kun koulu loppu 98. Kun loppu koulu, niin tuota. Minä panna lukkoon jalan. Koulun kävin loppuun, niin sitten menin taas töihin. On se kyllä perkele melko pystyssä. Onneksi kyllä kaikki jarrut päällä. Se kesä oli hommissa. 98 kesän syksyn vuodenvaihteeseen asti. Talven yli tein lumihommia pyöräkonneilla sitten. Seuraavana keväänä alettiin taas maanrakennushommia. Siinä oli pari kuukautta, oli ettei ollut mitään. Pysyykään tämä perkele tässä. Melko liukas oli tuo raija. Tullut yhtään ajateltu, että se noin on liukas. Hyvin nousi tänne ylös. Niin tämä rakennushommia. Tein sen kevään ja heinäkuussa se oli 99 lähettävä sitten rintamalle. Sodankylässä kävin 12 kuukautta, oli kuljetuskomppaniassa linja-autokuskina oli ihan koko ajan, että se oli mulla vähän niinku taktiikka siinä, kun minä tiesin, että minä saan jatkaa siinä firmassa, niin minä kutsun, noissa laitan viimeisen mahdollisen lähtöajan tuonne armeijan, kun minä olisin päässyt jo 2-98 olisin päässyt, eli silloin samalle kesälle, kun koulusta pääsin. Olisin saanut lähteä jo silloin armeijaan, vaan minä panin 2-99. Keräsin ajokokemusta, niin automaattisesti linja-autokuskiksi. Aukkiin olivat laittamassa minua. Ja minä, että minä en aukkiin lähde. Ja samaa mieltä oli autohallilla päällikkö.
päälliköt, kun ne oli lukivat noita kokemuskaavakkeita, niin pitää piti hommata tuota työnantajalta todistukset siitä, että on ajanut 12 kuukautta yli 12 tonnista. Elikkä C-kortillista vähentäjä. Niin ne sanovat, että tämä mies ei lähde aukki, että se on ainut varten otettava vaihtoehto linja-autokuskiksi. Ne oli ihan toinen kuski löyty sitten, kun minä ajoin niin sitä isoa linja-autoa. Taas pitkää linja-autoa koko armeija ajoin. 2000 pääsi sitten armeijasta pois ja kaikki mahdolliset lomat, jos vaan oli ottaa hommaa, niin kävin siellä maanrakennusfirmalla töissä. Ja vähän pitempiä viikonloppuvappana en käynyt, mutta vähän pitempiä vappaita kotiitte, kuntsareita ja HL ja sun muita. Kävin töissä siellä ja no sitten 2000 kesällä armeijan jälkeen saa E-kortin. Suoraan kun tulin Sodankylästä, niin kävelin poliisilaitokselle hakemaan paperisen E-kortin. Ja minä jo samalle illalle silloin perjantaina, niin lavetilla olin koneita siirtämässä valmiiksi maanantaille työpaikalle. No sen kesäajio siinä. Sitten meni seuraava talvi, meni tosi hiljaiseksi. Se meni jo. Se taisi joskus marraskuulla, milloinhan ne loppu homma. Sitä ei niin kuin yksinkertaisesti ei ollut mitään. Mitään hommia ja se oli jotta tammikuun alakupulta. 2001. Joo, 2001 tammikuun se oli. Niin minun eno kysyi sitten, että se oli vähän sillä tavalla, niin se on, että lähtisitkö näin kokeilemaan puuajia. Siellä oli yksi kuski siinä firmassa, niin oli tuli sairauslomalle joutu, sillä oli joku leikkaushomma, en muista ennen. Pari-kolme kuukautta tulla tuuraamaan, että menee sitten keväällä, kun taas alkaa vaan rakennussesonkin. Takaisin sinne maanrakennushommiin. Mä ajattelin, no se kyllä passaa, voi minä tulla ajamaan talaveksi puita. Ja no sitten summa summarum, sitä ollaan tässä vieläkin siinä sairauslomaan tuuraansa reissulla. Kuvaushetkelläkin. Tosi on siinä muutamia, eihän minä ihan 100-prosenttisesti ole koko tätä väliä sitten ajanut puita, mutta pitää niistä kertoa sitten myöhemmin, jos minä tätä tarinaa osaan jatkettua vaan eteenpäin. Ja nyt ollaan 2001 tammikuu, joo. No siinä ajoi sitten 3 vuotta sille isännälle ajoi. Nousuteli sisulla puita ja 475 kummisivullerin laatikolla nousuteli. Mekaaninen 2-910. Foresteri oli telekämpönttöhytälle. Sillä ajoin 3 vuotta. Melko tasan 3 vuotta. Se voi sanoa, että se oli päivälleen 3 vuotta. Sitten minä lähdin tuonne Kemijärvelle. Ajettiin Savukoskelta. Siinä oli vuoden ajon sille. Ja sitten tuli sieltä pois. Minä asuin silloin Taavalkoskella. Ja no sitten Kuusamosta yksi isompi firma, niin laittoi lisää autoja, kun ne saa Metsähallituksen sopimuksen. No siihen pääsi sitten ajamaan. Siinä tuli ensimmäinen ihan uusi auto ajoviksi. 550 Volvo ja 2009 se oli tyypiltään se Kesla. Se ei tainnut Kesla-Foresteri olla, kun se oli ihan Kesla. Ei kyllä se taisi Kesla-Foresteri olla, mutta kuitenkin.
Semmonen tuli tuota. Seuraavaksi ajoiksi ja komeen kärry tuli. Koko juna tuli uusi. Sillä ajettiin ensimmäinen vuosi silloin, niin melko toloukusti. Muistaakseni 294 000 ajettiin sillä. Toki en osaa pysty kiekkoautolla tietysti niin vähän ajaamaan, mutta tuota. Jos en väärin muista, niin 294 000 ajettiin siinä kahteen miehen. On 274 000. Miten se jotta? No jotta niitä hujakoita se oli ne kilometrin määrä. Tuo se meni, niin kuin se oikeastaan pyhä arkea meni se auto. Se eka vuoje. Sitten se Venäjän luvat saatiin sille autolle. Sitten ne vähän hiipui se tahti, kun päivät piti Venäjällä ajaa. Yöt Suomen puolella, niin se ei paljon enää tullut kilometrejä siinä. No siinä olin kaksi. Se oli 2050 meni siihen. Minä menin 2007 helmikuussa. Minä lähdin sitten siitä firmasta. Otin niin virkavapaata, kun sinne hiljeni hommat. Ja minä, että saanko minä lähteä Ruotsiin, kun se Määttä Tapio kyseli, kun se oli se minun eno, kuka houkutteli minut puuajion, niin se oli Määttä Tapiolle aikanaan ajo motoaja. 90-luvun alakupuolella. Ja Tapio soitti mulle sitten, että tuota. Tai minun kaveri ajoi Tapiolle puuautoa. Tapio oli jo silloin 2005, tuota, muistaakseni Myrskysalo tuolla, kun se oli ollut hommissa. Ja no sillä oli kans uusi 550, se taisi olla se viinimunainen Volvo. Mulla kuvia jäi siitä tuota, jossakin videossa. Niin. Kaveri oli sitten sanonut Tapiolle, että soittaa mulle. No minä sitten soitin sille työnantajalle, kyllä oli niin kuin Suomessa hommissa. Sattuna no kyllä nämä periaatteessa voit lähteä, että tämä näyttää tuota. Se silloin vuodenvaihteessa muistaakseni yhden tuota yhtiön ajot tuota hävisivät, niin se meni melko kuivaksi se ajohomma silloin 2007 vuoden alusta. Kysyin tosiaan, että saanko lähteä Ruotsiin, että on siellä niin pitkän kuin tarvii. Se että joo menee vaan, että ei tarvi alkaa niinku kettää tuota irtisanomaan tai lommaattamaan tai mitään, että tämähän menee tälleen vähän niin kuin luonnollisena poistumana tässä. Mutta että no se passaa, että minä tuun syksyllä takaisin, jos tuota siltä tuntui. Se jäisi niille puheille sitten. No sillähän minä olin ne 2007, niin täällä Ruotsissa tuolla etelässä oli Mariestadi. Kristiine Hami, niillä alueilla sitä oltiin siellä, se oli se, oliko se päärmyrsky vai mikä se oli nimeltään se, niin sehän kaatoi silloin 2 miljoonaa, mitä kaksi, siitä järvien, isojen järvien välistä, siinähän se oli vain se myrsky silloin. Niin, sehän kaatoi tuota 2 miljoonaa kuutiota puuta ja siinä sitä ajettiin syksyyn asti, mitä aikaa se oli, kun me tultiin pois silloin, lokaa, elos ja syys. Olisiko se syys-lokakuun vai? Miten se oli? Se oli melko myöhäinen syystalavi. Olisiko se syystalavi ollut? Tämä kahta, että on se mikissä virta, että se tyhjää hypöitä. Niin. No sitten muutin Oulun. Miten se nyt sanotaanko naisen perässä? No. Eikö se sattunut siihen koukkuun? Olenko minä sen jo pois? Eikö se ei osunut vissiin edes loppaa mulle äskettäin koukkuun? Niin. No siihen meni sitten ajamaan yölle pudasjärveläiselle. Tarvi kuskia. Stora Enso ajoi ja
mentiin ajamaan, tai meni ajamaan siihen. No siinä oli sitten... Se oli 2007 syksy. Sitten se tuli 2008 syksy. Syystalavi ja tuli se helvetin taantuma. Ja kun se oli se Enso-auto, muistaakseni se oli niinku vuosisopimuksella. Niin ne sanoo irti kaikki vuosisopimusautot silloin jo. No ne sitten loppui niinku työt ja... Siinä oli ensimmäinen ja ainut kerta, kun on ammattiliitosta rahaa saanut sillä yhden kuukauden. 2008 marraskuusta on. Se on ainut kuukausi, mistä on liitolta päivärahaa nostanut. Sen verran on maksanut liiton maksuja, että saa sieltä päivärahaa nostaa. Niin, niin. No ei se sitten... Näkyyköhän jossain ne... Olisiko hauskaa sanottu, että siihen aikaan netissä ilmoittivat jo vaan... Kuulinko minä sitten vain, että... Kiimingissä tarvitaan puuautokuskeja. No minä siihen menin kysymään sitten. Kysymään ja... Suoraan lastausautoa ajamaan sitten. Mitä minä 2010 kesää asti, kun minä siinä lastasin vientiautoja ja... Tai niin kuin talvet lastasin vientiautoja ja sitten silloin välikesänä kävin niin tuota kaivinkonetta ajamassa ja kaakolämpöhommia. 2010 ja sitten se alkoi jotenkin se ryhmäkuljetushomma, niin se niinkö hiipui se homma, että sitä ei ollut, yksinkertaisesti niinkö ei ollut enää. Pienenikö ne lanssit, vaan mikä siinä oli, en muista enää. No sitten vaihon tuota sen Enson ajon aikana, niin tutustui yhteen kaveriin, ajettiin muutamia samoja lansseja, nuori kaverin. Lapin läheltä terve vaan, jos katot, niin tuota. Sen kanssa vaiheltiin sitten vaan viestejä, niin sanoi, että hän kyllä tarvisi itse asiassa kuskia, että tuota. Joka hassu Oulussa. Minä ajattelin, että no minä saatan tulla ja minä otin siitä lopputilin sitten itse. Sittenhän minä aion 2 vuotta, kun minä siinä aion. Joo, niin se taisi olla. 2010, 1,5 vuotta. Sitten taas hiljeni hommat. Tuli taas se helveti, eikö se ole niin joku taantuma homma. Ne vähensivät taas autoja. Minä ajattelin, että ei se, että minä saatan heittää pois. Heittää pois ja ajoin sitten kaveri houkutteli ajamaan turvetta, niin siinä oli niinkö minun turpea ajokokemus ja se jäikin tuonne hyvin, hyvin varmalla puheella voi sanoa, että se jäikin myös siihen, että minun turpea ajo ei enää ikinä siihen hommaan. Ja sitten tuota vuodenvaihteessa sitten Kuusamosta löytyi hommia 2012 lopussa muuten Kuusamoa sitten. No sinnekin. No vahingossa menin käymään, kun Eno oli siinä firmassa sitten töissä. Ne oli Oulusta hakemassa yhtä käytettyä autoa. Meni Oulun Scanialle, ne oli sieltä hakemassa sitä autoa, kun se oli siellä vaihokkina se auto. Sehän ne pomo alkoi houkuttelemaan, että siinä on sulle auto, jos haluat tulla ajamaan, mutta sinä kuulemma ajat turvetta. Minä ajattelin, että annaan katsotaan, mietitäänpä tässä. Seuraavalla viikolla kävin Kuusamossa sitten vähän niin juttelemassa, palaveeraamassa siinä se pomon kanssa. No niiltä puheiltahan minä sitten luppausin. Luppausin tuota hommia. Mistä se tarttu kiinni? Niin, helvetti kun paino. Seuraavalla viikolla taasi olla jo ajamassa ja sitten jo puita sillä aatolle.
sukulaisten luona asuu tai velipojan luona asuu vähän aikaisin. Yleensä kämpän tuolta Kuusamosta. Mutta se seuraavana keväänä taas, niin juu, mikähän siinä oikein tuli, että se hiljeni se homma. En muista. No sitten taas hopsin, lähin muutama akan matka, niin Tampereelle menin kesää yli. Se oli niinkö vähän virhe liikku sinne, ei sinne sen kummemmin mitään, mutta ärsytti vaan eestas veklata. Ja syksyllä tuli sitten, minä lähden käymään pohjoisessa lähden käymään pohjoisessa lomalla. Ja niin, no minä olin kato koulussa silloin. Minä Ylöjärvellä ajoin linja-autoa ja sitten Pirkkalassa olin Ponssella asentajaa hommissa. Kun minä kävin Jämsänkoskella, niin metsäkoneasentajaa koulua. Menin sinne kouluun, minä olin vähän lukkea, vaan eihän se oikein maistunut se kouluhomma. Sitä vähän niin väkisin kävi. No melkein, että loppuun asti, kun minä olisin puolella vuodella selvinnyt siitä ammattitaidon perusteella ja työkokemuksen perusteella, niin puolessa vuodessa olisin selvinnyt se koulun. Eihän se helvetti lokakuussa, milloin minä lähdin käymään pohjoisessa. Ja sitten se työantaja, keltä minä lähdin silloin keväällä pois. Sitten käypä viemässä ajokone mehtäin. Perä joutilla siinä on, minä no saatan minä käydä viemässä. Kävin lavetilla viemässä koneen mehtäin. Pakkas aamu oli. Jumalauta se kuulesi tuoreen metän haju, kun se oli hakattu. Kyllähän minä olen väärissä hommissa, jos minä jotenkin ponsselin ja hallin rököttämään. Siltä istumalta minä päätin sitten, että minä en enää lähde takaisin Tampereen. Laitan viestiä, että minä en tuu enää takaisin. Tuun kamppeet keräämään ja muuten takaisin pohjoiseen. Oli sen verran hyvä tuoksu, metään tuoksu. Niin. Minä kävin hakkeen kamaa Tampereelta sitten kuukautta reilua myöhemmin. Ja sittenhän se oli, eikö se oli 2012 vuosi, kun tuo tapahtui, niin, ja minä taisin sanoa. No sitten 13 vuosi tuli ja siinä talve oli ajanut puita. Ja no sitten taas kyselivät Ruotsin ekstra-autoja tuohon Lystaliseen, ja tuossa Vejaskuukin ajoin. Minä, että minä lähden. Ensimmäisenä sanoin, että minä lähden. Se oli. Itse asiassa mulla Facebookissa oli nyt muistona, oliko se eiliseltä vai miltä päivältä se oli. Ensimmäistä kuormaa olin tekemässä, muiston laittanut Facebook-päivityksen. 2013, eli tästä on 11 vuotta aikaa. Vieläkö sinne pallaa sillä vihreä palahki, niin. Siinä ajelin sitten toukokuun, eli maaliskuun ja toukokuun puoleen väliin asti. Oli yhtä kyytiä olin sillä reissulla, että en käynyt Suomessa ollenkaan. Silloin alkoi niin pallaamaan siinä takaisin mieleen ne 2007 vuoden reissu. Fiilikset, että onpa tämä kyllä mukavaa ja rentoa täällä Ruotsin puolella touhuta. Ei niin 3 kuukauden aikana käynyt edes mielessäkään, että lähtisin Suomeen, vaan sitten ne loppui ne ajot. Se oli vain niin sen kevään se komennus. Että voi vittu. Sitten ne loppu ulkopuolisista syistä sitten siinä firmassa ne työt.
kaikki pistettiin pihalle ja... No sitten minä taas, että mitä minä tein. No minä sitten kysyin siltä, kellä oli silloin ennen puuajion lähtöäkin siinä maanrakennusfirmassa, niin... Minä, että kyllä sillä on varmaan jotain touhua, että sillä oli aika, se oli ajanut jo aika alas sen toiminnot, että siinä ei niin semmoista, enää semmoista höökkiä ollut, kun silloin oli, mitä sitä silloin oli, kun minä 15 kaivinkoneetta oli jo tumppereita ja pillareita ja tiehöyliä ja kippiaaltoja ja vaikka helvettiä. Minä, että no minä kysyin siltä, kun kyllä APC:llä missähän minä näkkiin sitä siinä, että tuota, kuulit varmaan, että meillä loppu kaikilla työt, että joo, kyllähän on. Hän on kuullut sen. Minä sanoin, no ei sitä sulla sattuisi mitään olemaan, että sulla on varmaan ukkoja on, että tuota, ei enää niin aktiivista touhua ole. Niin se sanoi, että voi kuule Petri, sulle löytyy aina töitä, että tuota. Aamulla Manni hallitaan me ajamaan sorraa siihen. Kyllä ne pojat kertoo mitä pitää tehdä. Minä taisin levää hommaa. No siinä ajoin sitten sen kesän ja syksyn sorraa. Ja... No eipä siinä oikeastaan muuta ollutkaan. Ei siellä enää muuta hommaa ollut siinä. Neliakselisellä Mannilla ajeli sorraa ja ympäri Kuusamoja. Siinä oli jo semmoisia isompia rakennushommia, niin niihin pohjia tehtiin. Asfaltin jyrsintää oli ja mitä siinä oli kaikkea. Sitä ei ole. No syksyllähän se otti sitten vielä aura-auto homma, niin minä haluan aura-autoa ajamaan silloin 2013 syksyllä. Se on ihan mukavaa hommaa ollut se aura-auto ajaminen vaan. Kyllähän se on se kyttääminen ja päivystäminen. Hyi. Ei ole ihmislapsen homma. No sitten syksyyn asti taas alkoi polttelemaan, kun pakkaskelit tuli. Minä, että en minä helvetin näissä hommissa ole. Puuajokelit on parhaimmillaan ja jatka auraa tietä täällä. No ei kun taas puhelinkoura ja sitten siihen mennessä jo 3 Suomen mestaruutta lastauksessa voittanut nimeltä mainitsematon henkilö langan toiseen päähän, jolle oli jo Kemijärvellä ollut 9 vuotta aikaisemmin hommissa. Ja miten se on? Miten se on, että olisiko sitä mitään? Mutta milloin voit aloittaa? Ei varmaan montaa päivää mennyt. Minä ilmoitin taas sille, kelle aura auttamaan rakennushommia, että minä lähden taas. en minä pysty metästä olemaan pois. Kyllä tänne on päästä. Sitten ei siinä mitään, kyllä sinä tiedät. Tiedät puhelinnumero, että mihin soittaa, jos hätää tulee. Minä tein kiitoksia. Ei kun Mikkeli tai Juvalle lähi sitten. Siellä ajeli sitten muutaman kuukauden joulukuun loppupuolta, oliko tammikuun alkua 2014 sitten. Kun minä olin silloin 13 keväällä, niin silloin se oli PS-logistiikan hommi. Elikkä tämä Ahonjaskan hommia siellä Lyystahlissa. No Jaska soitti sitten silloin vuodenvaihteessa. Nyt tarvittaisiin autokuskeja tänne. Mielellään vielä yrittäjiä. Minä ajattelin, että se kuskihomma on vähän helpompi, mutta minä saatan kyllä tulla, jos on vaan vehkeet, millä ai. Sitä on ne vehkeet jo. Äkkiä me hommataan sullekin vehkeet. Piti istua sängyn laijalle. Minä että niin mitä nää sanot? Sitä, haluatko ne omat vehkeet, että aletaan touhuun? Minä ajattelin, että voidaan. No minä vaan mietin vähän aikaa. Silloin se emännän kanssa puhui vähän aikaa. Tai siinä tarvitsee sitä pitkään puhua, minä sanoin, että Jaska soitti ja ehdotteli, että tuota,
jos oman puuauton laittais. Niin se emäntä sanoi heti, että elä jätä käyttämättä tuota tilaisuutta. Hän ei estele ainakaan. Sinä oot siitä niin pitkään puhunut, että... Niin pitkään puhunut sitä omasta autosta. Olisiko se ollut, että minä alta puolen tunnin soitin takaisin Jaskalle. Minä, että minä tuun. Katsotaan sitten perillä tuota tarkemmin ne hommat. Mutta minä tuun kuitenkin. No ei, siinä ajelin vähän aikaa sitten hommat niin selväksi sinne Savon suunnalle. En kesken kaiken lähtenyt ja ilmoitin, että minä lähden tästä, että pari viikkoa ajelen. Miten se on tehnyt sillä? En minä samalle päivälle sieltä lähtenyt. Kaveri kuitenkin oli kyseessä. Niin. Lähin sitten ja lähin etelä Kristiinehammin ajamaan vanhalla Varmari Golfilla turbotiissä, eikä TT-TD:llä. DT vaan TT kummin. Joo. Pitää kun ne valutella tuonne alas. Jääkö on tähän johdan? No ei, lähdin Kristiinehammin puottelemaan sitten. Ei ne vielä akku oppunut, ei se vissiin vielä. Niin. Kristiinehammin ajelemaan ja... No siellä oli sitten se oranssi Volvo. Tai se laittoi kuvia mulle siitä autosta. Se, että hän itselle ostaa tuommoisen, että ala tuolla ajamaan sitten ja... Ja minä ajattelin, no se passaa, että kunhan on vaan tieto, että on millä ajaa. No ei mitään. Minä menin Kristiinehammiin ja sen alettiin sitten kamppeita kassailemaan ja muuta. Ja sitten alettiin puhumaan sitä auton laittamisesta. Niin sanoin, että no saat tuo oranssi itselle, ostaa itselle jos haluat. Mutta ei mulla kyllä rahaa ole. Että tuota, hyvä, että tänne pääsi. Ja no se sanoi, että no ei, kyllä se järjestyy. Kun se, että hän on 2007 vuonna, kun oli täällä ajamassa, eli 7 vuotta niin aikaisemmin niin oli siellä, niin se, että hällä niin kuin, tai jäin niin mieleen siitä, että homma tapahtui. Siksi hän otti yhteyttä minuun. Ja no ei, siinä sovittiin sitten ehot, mitkä oli oikeastaan aika hyvätkin. Ja minä olen kevään aikana 3 kuukaudessa aion käsirahat siihen koko yhdistelmään ja tulee etelässä. Ja toukokuussa perustettiin firma sitten mulle. Ja se oli niin kuin se, minä aion niin kuin rahaa sisään. Se oli niin kuin siellä PS-logistiikalla oli niin kuin jemmassa se minun sisään ajettu raha. Ja se raha siirrettiin sitten minun perustaman firman pankkitilille. Ja että saan maksettua sitten sillä firman tililtä saan maksettua sitten käsirahaa siihen auttoon tuohon rahoitukseen sitten. Enkä minä painanut jousia ylös. No siitä se lähti sitten rullaamaan. Minä ajoin sitten 2019 vuoteen asti niitä hommia. Välillä oli risuautokin ja on siellä on niitä videoita. Ei videoita, kun kuvia oli. Eikö se perkele nosta niitä jousia? Minä monta kertaa painan. On ympäri Ruotsia on ajettu. Pitää se joskus laittaa tuota... Ihan Google-karttaa, niin naputella paikat, mihin on toimittanut puuta Ruotsissa, niin näkee vähän millä laajuudella on liikuttu. Minä en tiedä näkyyköhän sitä enää, pystyykö sitä Facebookista enää sitä paikkatietohommaa. Onko sille sitä karttaa? En ole vuosia sitä kahtonut, mutta joskus pystyy kahtomaan tietokoneella sen kartan, missä näkyy.
näkyy ne tapit, että missä on käyty, niin niitä oli aika laajalla alueella ympäri Ruotsia niitä pisteitä. No semmonen oli niinku karkeasti tuo meikäläisen historia. Eikö se lähde nosto? Onko se, että se käsijarrulla tässä mäjeessä, niin se ei jakson loppuun asti nostaa. No nythän se sammuu sen valon. Se koko päivän tässä ollut, jos se käsijarru olisi löysi. Niin semmonen oli historiikki meikäläisen osalta. Karkeasti ja olihan nyt aika yksityiskohtaisiakin juttuja selvitetty ja enkä nyt ala sen kummemmin enää sitä puimaa, mutta tämmönen oli polku niinkö mulle tuota. Niin ja sitten kun minä vähän viitin ne omat vehkeet pois, niin minä olin 4 kuukautta, olin kesälomalla ja huilasin ja latasin akkuja ja päätein. Niin. No sitten kun tässä pohjoisessa ajoilla omalla autolla, niin tutustun tuohon. Savilahen Marttini, jolla on se hienon näköinen Scania. On. Siitä ei pitäisi muuten käydä kysymässä mulla, saisiko tehdä juttua siitä. Tää video on sitä Scaniasta, minä suunnittelin jo sitä aikaisemmin, vaan se on unohtunut kokonaan. Se laittoi viestiä sitten, kun minä laitoin niin Instagramiin, kirjoitin ruotsin kielellä, että lettarehte Jobson Timmer Pinsaföyren. Se laittoi viestiä, että ota tuohon tähän nykyiseen työnantajan yhteyttä, että se tarvii kuskia. No nyt tässä on ollut 4 ja mitä tässä tuli? Lokakuun loppuun, kun se oli, kun minä tulin tähän. Elikkä, no kohta 4,5, en ole ihan 4,5 vuotta vielä, mutta melkein. Hyvä talo on, saapi kyllä tuota. Saapi pitää vapaat ja sun omia menoja. Ei ole niin yhden tai kahden korvan päälle välttämättä siäpi viemättä. Tietää kuitenkin, että muuten ajaa kuin reikä päälle. Ja saapi hallilla touhuta omia hommia tehdä tuota. Jos on mitä tehdä, ei ole vielä semmoista hommaa ollut. Yhden kerran viime talvena kelekan kävi rasvaamassa hallilla, kun itsellä on, enkä kehtää ostaa kotiin rasvaressia. Niin hallilla kävi rasvaamassa kelekan alusta. Se on ainut mitä on omia hommia tehnyt tuota hallissa. Reilun kahden vuoden aikana. Ei hirveästi ole kulutettu resursseja. Niin, no teitä nyt renkaiden vaihtoja, mutta nehän nyt on selvä asia, että renkaat vaihdetaan hallissa. Mutta semmosia niin kotoa, jos pitää ottaa tuo korjattavaksi, niin kelekka on aina. Tämä oli perkele liponen. Oli kyllä tuossa puupinnoa tuossa, ei siinä jotain en kehtä. Perkinä on niin liukkainen, niin tuon mäkin kehtä kävelemään lähteä tuohon. Mä oon tönkkilukko päällä. Nyt pannaan hiekottajat päälle, kun se on ennen kuin se lähtee. Tää ei tarvi ihan koko aikaa pitää tuota hiekottajaa päälle, kun se tarttuu tuohon. Ja tämmöisissä nyt on tämä mobiilima hiekottajien laskee, mutta kun se tarttuu renkaaseen tuo hiekka tuosta sliirejistä, niin vähän aikaa pidät päällä sitä ja sammutat, niin se vähän jonkun matkaa kestää laskea ilman hiekotinta, kun se renkaassa on se hiekka kiinni. Ui vittu, mun ette kirjoittaa, että minä olen ulostautumassa.
Semmosta historiikkia. Niin, korttihomma, niin armeijassa minä ajoin kortit tosiaan. CEDE-kortin. Joo, sekin oli kato vielä meikäläisen puolella se, että lähin siinä viimeisessä saapumiserässä, niin minä toukokuussa on syntynyt, niin minä jo olin 21 täyttänyt. Kun pääsin siviiliin, niin minä sain siviiliin sen linja-autokortin niin sitten vielä. Olisi se saanut tuota, vaikka se joulukuussa ei täyttänyt, kun minä pääsin heinäkuun, oliko se kesäkuun viimeinen päivä, mutta heinäkuun ensimmäisiä päiviä pääsin pois sieltä silloin armeijasta, niin se on puoli vuotta, kun se on kotiutumispäivästä, niin sen sisällä, jos täyttää 21, niin se saa haettua vielä sen kortin, vaan mulla oli semmonen ihan puhas taktinen veto sen linja-autokortin kanssa, että tuota. Saa varmasti sen. Tietenkin pikku riskillähän minä lähdin, mistä pitää etukäteen tiesi, että kuin mahto siellä on, kellä on yli vuosi kokemusta C-kortilla, niin vai ei meitä ollutko kaksi. Oli kaikki oli 2 vuotta nuorempia minua, ketenkin kanssa oltiin armeijassa. 81 kanssa oli niin armeijassa. Tai niin 81 vuosiryhmä oli niin silloin se ikäryhmä. Semmonen oli se tarina. Varmaan moni ihan on justiinsa seuraajista, ketkä vähänkään puuautohommaa on seurannut ja ajaa puuautoa, niin Metsätransseissa ja noissahan on paljon PS-logistiikasta ja ahonjaskahommista ollut puhetta, niin siellähän on. Onkohan se iso juttu siitä, niin silloin 2005 vuoden myrskystä, niin oliko se monen miljoonan motin mies oli se otsikko Metsätransissa. Se. Kun ne ajoivat niitä Gudrut-myrskyn puita, niin siinä on, niin käykää googlettakaa sinne. Tuota, jos on päässyt unohtumaan. Tähän mulla oli pakko laittaa hiekkaa, minä tää ei lähde saatana. Eturenkaat aina kattun. Vittu kun. Uis. Otta se pyssy tuon. Kärry saatana. Helvetti kun on noussut korkeaksi. Mitä sanon tuon? Mä tämän omistajalle, että käypin rappaamassa tuon, kun se hoitaa tämän tienkin täällä. Naapuri ukkoni. Tekkeepi jotta tuolle. Ennen kuin noin, ei tuo vielä pahaa oo, mutta tuota. Siitä lähetään. Oho, löi tyhjää satana. Vittu, mulla on liian iso vaihekin päällä. Menneekö se perkele? Miten se noin perkele rupesi? Tyhjää lyömään tuus. Kylläpä kyllä. Oho. Pannaanpa rokettirollit kiinni. Joo, tulin tänne uudella talvitiellä käymään tänne. Tää on täältä jo muutama kuorma ajettu, mutta mulle neitsyyden.
korkkaaminen. Siinä on pikku nousu tuosta suolta. Kahtoo miten se äijän käppyrän kääpi. Joo. Täälläkin on metästyshommat käynnissä. Sen verran merän näköinen on tuo suo tuossa. Talavellakin, niin tuota. Hyvähän se on nytten möyhiä. Muuten on kyllä pirun hyvä tie, levää ja tasainen. Vaan sehän on aina se yksi kiintiömäki olemassa, mikä aiheuttaa sitten vähän päävaivaa. Ei se nyt ole niin paha, se oli käännetty minun perässä, oli tuossa joka asuu tuossa lähellä, niin se oli käännyt täällä henkilöautolla pyhänä ajamossa. Siinä oli kuulemma ollut siinä mäjeen alla semmonen pomppu, vaan se oli käynyt eilen aamuna, joka pitää hoitaa näitä tatekkeleita tuolla viteitä, niin käynyt persen veivarin huttingilla tasoittelemassa se hypy, että siihen kestää vissiin vähän enemmän ottaa vauhtia. Mä saappaat nähdä. Emme ota ressiä ennen kuin ollaan siinä äärellä niin sanotusti. No se on tuossa perkele ollut tilaraja mennyt tuossa, eikö siitä os saanut mihinkään seuraavalle mehtäautotielle tuosta läpi puhkastua. Eikö ne taittaa olla niin pitkästi tuota suota, että ei se pitkä tuossa se suoylitys ole, mutta semmonen. Saa nähdä tuleeko se lumimyräkki. Tämä ilmanala on taas semmonen mitä on. 3 astetta on pakkasta. Ei se kyllä tänne pohjoiseen luvannut hirveästi. Näkyyhän nuo tuossa kun minä sahalla oottelin, niin Iltalehdestä vilikasin, tai Facebookista, niin siellähän oli Instagramin Iltalehdessä, niin siellä jo valiteltiin, että kevään odottajille nyt taas vaihteeksi tyrmää. 10-20 senttiä lunta eteellä. Niin oli ihan pakko kirjoittaa, että nyt on kuitenkin vielä maaliskuu. Puhutaan sitten keväästä ensi kuun puolelle. Tuossa kuulemma on kauhea reikä, eikä sitä oikein aija tuolta sisäalaijasta. Sen näköinenkin se oli, että siinä on varmasti. Vähän ollut karkeampaa hiekotustavaraa, kun on tuon pään kokoisia kiviä. Annava siitä tuon tönkkilukkojon päälle. Lähetään vaan kokkeille. Mä ei tiedä yhtä, se ei kyllä paha ollut tyhjänä, kun minä tulin tuohon. Että olisiko 6 hyvä? No mitä helvettiä nämä? Tuommoinen mutka tuohon tullut saa. Peitän mä taas tuonne reunaan. Mulla loppu tuota oikealta puolen hiekka. Mene, ei paljon. Paljoa ei vaijita enää, niin ollaan. Oho, nyt lähti kaikki lukot pois päin.
hyvin tuli kuutos. Se on kyllä jännä, että vaikka näkee, että ei se oo tuota semmonen mikään tappomäki, vaan silti pitää alkaa henkeä piättelemään. Puuskuttamaan jo, niin kuin se olisi pahempikin paikka. Ainahan se on parempi, että siihen varautuu 100% kuin se, että takki auki ajattuu. Oho. Oho. Hilipäsin vaan joutenpää vielä. No. Semmonen mäjen nousu. No niin. Seuraaviin pettymyksiin sitten. Katsotaan vaan sitten. No joo, piti alkaa lunttaamaan näitä Heidi Kyrö sanoi. Kun ollaan Oulussa asti, käyt kärppänä mua ahdistaa. Oot toppilän tohon, näen sataman valot, sun kanssas kiva on. Elikkä Oulu. Minä hyvissä ajoin mukaan lähi, että tuota, ei seiskan ruuhkaa satu, vaan kyllähän tuota tuntuu olevan tätä liikennettä. Ja tätä lumeen törkyä lupasin. Onhan nuo suolla tänne kylvänyt onneksi. Olen paljon aikaisemmin tälle aamulle kerännyt paljon kuvailemaan, kun puhelimessa tuossa oli valaamilla kuormalla lähtenyt. Eilen tekasin tuota valaamiksi jo kuorma. Vein tosiaan niitä pikkutukkia ja sitten otin sieltä isoja tukkia ja sitten otin Oulun kuorma. Nyt ollaan torstai aamua eletään varti yli kuusa, se on Suomen aika. Puhutaan paikallista aika, Oulun aikavyöhykke. Siinä näkyy tubettaja kollegahi Tukki Tomi olevan tuurin vaihalla uuden Scanian kanssa tuossa Kuivaniemelle. Kuivaniemellä hukin vaihto. Alkaa nämä raskaammat minuutit, kun se alkaa kirkastumaan tämä keli. 6 kilometriä. Ja jäätävä sade on taulun mukaan keliolosuhde. En tuo vissiin, sattaako tänä mitään vielä ainakaan. Tuota suola äähästä lenttä. Tuolla lentää, joo. Tää tuon Nuottasaarenkin paata jo. Vielä tauot ja... Joo, ui kauheeta kun venytyttää. Niin, lasetella takaisin ja kävisikö... Jaana, eipä se tietenkään mikään kehtää aamupallaa mennä syömään. Mulla evästä on jääkaappi vielä täällä, kun on viikolla täyttänyt sen. Puoli tuntia vielä jossain ja ajella sitten tuota sinne samaan pikkutukkilanssiin, niin tuota. Ottaisko havuun ja saattais olla hyvällä tuurilla, että kerkiää. Pitäis kerkiä sitä käy, jos kävis vielä Kaasporissa ja siitä joku vähän tosta 110 kilometriä ajomatkan. Pitäis kerätä käydä vielä Kaasporin keikkoja.
tota, sulla alle tielle tuon lumeen, niin se on jotenkin liian semmonen syksyinen fiilis. Pikkusen on niinku lapaa maata vasten. Tuolla meidän perällä vielä sataa nuo. Tuolla lähi ajaamaan, niin missään ne alkoi sataamaan tuossa. Nää Haaparantaan tulin tuota niin. Olisiko se Karungin hujakolo, missä se alkoi sataa? Minnehän nämä menee kaikki? Näistä kun ei ota selvä. Sitten kun ne on tuommosia perkeleen junkaajia. Tämä jäi pikkusen tämä kaistahomma tässä niin kuin vaiheeseen. Tämä on tämä Kuusamon ramppi vielä tämmönen saatanan persessilimät. Olis saanut yksi kaista olla lisää tuossa. Eikö se muutenkin kivestä nyt tämä silta tässä? Mitä siinä oli joku probleema? Oliko se vääränlainen betoni vai mitä siinä oli? Kenen joutunut purkamaan sitä uutta siltaa? Joku siinä oli pikku polemiikki silloin, kun ne tekivät tähän Oulun jo yli tuo sillan. Mutta on tämä nyt paljon helpottunut kuitenkin tästä sillalta eteenpäin, kun tämä on kolme kaistaa suuntaansa. Nämä kontin kankaan rampit ja muut niin tuota, saavat laskeutua omalle kaistalleen tuohon. Viikolla lukkista ouksista tuota juttua. Siinä alkoi olla jo melko paljon valmiina niitä uuden sairaalan niitä. Oliko nyt enää aikaa siirtymään pikkuhiljaa ja osa toiminnosta siihen, vai eihän se vielä osaa monta vuotta vielä rakentavat tuota. Ei ollut toista miljardia, miten se oli se kustannusarvio tuolla. On ne valtavia rakennuksia, voi herranen aina. Sitä muuan vuosi aikaa, kun minä kävin kaveria kahtomassa tuolla vanhan puolen oksilla, niin on se jo aikansa elänyt paikka. On se aika vaihtaakin jo uuteen. Valtavia oli ne kustannusarviot, kun siinä oli niitä, että hommataan niitä suunnitelmia. Paljonko se oli? Se oli pelkkä suunnittelu ja sitten jotta tarvikehommia, niin oliko se 38 miljoonaa euroa, niin minä, että voi herranen aika. Siinä pikkusen konsulttivirmat ottaa välistä. Hyviä siivuja. No semmoistahan se on. Nuottis. Siellä on suolattu Poikkimaantien liittymä, että se ei olla kaikki rekaat tuota kasassa sille. Onhan tänne kylvetty. Valmis 11-25. Puolitoista vuotta vielä. Meni vähän bussikaistaa, mennä bussipysäkin kahtoa. No, eipä siinä ollut kettä, mitäpä se haetta. Vähän pitävämpi keli kuin tuota viime kerralla, kun kävin täällä silloin. Mitähän aikaa se oli? Joulukuutahan se oli. Sä meni hurautella vähän tyhjää tässä, kun peilin jäässä oli. No. Nousut, kun ne tekee uutta
siltaa tuohon kevyen liikenteen siltaa. Tuonne tuohon Mäntylän puolelle. Taitaa tulla, joo, taitaa ollakin jo. Ouluhis semmonen niinkö Helsinki, että tämä ei taida ei ikinä olla valmis. Alkaa vanha infra niin käymään pieneksi ja heikoksi täällä, että ne joutuu Ja liikennevirrat, sehän se on, kun ne on suunniteltu varmaan jollekin 70-luvulle, 80-luvulle koko kaupunkiin. Onkohan se ollut vähän niinku ylläri-pylläri, että ei oo osattu tehdä valmiiksi jo Jättää vähän niinku väliä, että pystyy tarvittaessa lisäämään volyymia, jos alkaa liikennemäärät kasvamaan. Tämähän on ollut tämä poikkimaantie, niin tämä on ollut iätä ajat semmonen tuluppa, kun tänne tuli kaikki nämä raskaan liikenteen nämä korjaamot ja sitten satamatoiminnot on ollut tietenkin ja sitten tuo eikö se junarahtihommat ja näihin lastaukset on täällä. Se on niin valtava rekkaliikenne, että tämä on ollut aina semmonen niin sanotusti persessiliimä tämä koko tuosta neloselta tähän äämärautiolla. Sitten ne vähän helpottaa tuolla, kun menee tuosta Volvoon korjaamolta eteenpäin, niin siinä ei ole sen eläkkeestä enää semmoista ruuhkaa. Ei ole vielä kukka hevosiakaan äämärautiolla juoksuttamassa aamulenkillä. Tästä saa mennä sitten Vetterille. Onhan siinä kulku. Siinä jos joku tarvii linja-autoja, niin on mistä ostaa. Voi herranen aika linja-autojen paljon. Tuossa on valehtelen, mutta joku 60-70 linja-autoa myytävä. Taisikö tuo käydä kahtelemassa, löytyisikö siltä hyvä matkailuauto aihe, jos alkaa rakentaa. Matkailuauto aihe, joo. Kipparoimassa tuossa vuoston kuorman katastellaan.